Euroopan keskuspankki ja eurojärjestelmä. Tämä on Saara. Saara matkustaa ympäri Eurooppaa ja tekee ostoksia euroilla joutumatta välillä vaihtamaan rahaa. Hänen on helppo vertailla hintoja eri puolilla Eurooppaa. Saara haluaa tietää, mistä eurot tulevat. Eurosta huolehtivat Euroopan keskuspankki Frankfurt am Mainissa ja kansalliset keskuspankit niissä maissa, joissa käytetään euroa. Yhdessä ne muodostavat eurojärjestelmän. Eurojärjestelmän päätehtävänä on euroalueen rahapolitiikan määritteleminen ja toteuttaminen. Se ylläpitää hintavakautta, eli pyrkii pitämään inflaatiovauhdin hieman alle 2% keskipitkällä aikavälillä. Mutta mikä tässä on Saaran kannalta tärkeää? Jos inflaatio pääsisi kiihtymään, hinnat nousisivat nopeasti, eikä Saara pian enää saisi rahoillaan yhtä paljon tavaroita ja palveluja. Siksi eurojärjestelmä pyrkii varmistamaan, että hinnat pysyvät vakaina. Sillä on käytössään joukko tavanomaisia rahapolitiikan välineitä. Tärkeimmät päätökset koskevat ohjauskorkoja. Ne vaikuttavat talouteen ja hintatasoon euroalueella. Kriisin aikana eurojärjestelmä on tilapäisesti käyttänyt myös uusia toimia euroalueen toiminnan edistämiseksi. Tärkeimmät päätökset eurojärjestelmässä tekee EKP-neuvosto, joka on Euroopan keskuspankin ylin päätöksentekoelin. Siinä ovat mukana kansallisten keskuspankkien pääjohtajat euroalueen maista sekä Euroopan keskuspankin johtokunnan jäsenet. EKP-neuvoston jäsenet eivät kuitenkaan edusta maitaan, vaan jokainen äänestää täysin riippumattomasti koko euroalueen yhteistä etua ajatellen. Päätökset tehdään kollegiaalisesti, eli jokaisella jäsenellä on yksi ääni. Päätöksiä ei siis tee Euroopan keskuspankin pääjohtaja yksinään. Eurojärjestelmällä on paljon muitakin tehtäviä. Se varmistaa, että maksujärjestelmät toimivat, jolloin tili- ja korttimaksut kaikkialle Eurooppaan sujuvat nopeammin, turvallisemmin ja helpommin. Se pitää hallussaan ja hoitaa virallisia varantoja, joihin kuuluu valuuttoja ja muuta varallisuutta, ja se kerää ja laatii monenlaisia tilastoja. Lisäksi Euroopan keskuspankin tehtävänä on antaa lupa eurosetelien liikkeeseen laskuun. Muuten Saarallakaan ei olisi euroja taskussaan. Saaran matka ympäri Eurooppaa jatkuu. Hänellä on nyt parempi kuva siitä, mitä ja keitä euron taustalta löytyy. Saara alkaa ymmärtää, miten Euroopan keskuspankin ja kansallisten keskuspankkien toiminta vaikuttaa elämään, opintoihin, matkailuun ja työhön kaikkialla euroalueella.